Turun kauppakorkeakoulu toimii tiivissä yhteistyössä yhteiskunnan elinkeinoelämän kanssa. Tuotamme uutta tutkimustietoa ja autamme yrityksiä ratkaisemaan keskeisiä haasteita liittyen esimerkiksi digitalisaatioon, johtamiseen, yrittäjyyteen tai talouspolitiikan toimivuuteen ja kilpailuun. Teemme vuosittain yhteistyötä lähes sadan yrityksen kanssa, pörssiyrityksistä startuppeihin. Kauppakorkeakoulun asiantuntijat ovat yritysten tukena myös valmistelemassa ja suunnittelemassa yhteisiä tutkimushankkeita. Panostamme uusiin ja innovatiivisiin yhteistyömuotoihin ja haluamme aidosti olla yrityksiä lähellä. Jos sinun yritykselläsi on tutkimustarpeita, ota matalalla kynnyksellä yhteyttä. Tehdään yhteistyötä.